koira kalastaa. Joo, täällä ollaan nyt kirpuvapan kanssa piäskö irti. Sieltä tuli ahvenen köllikkö tuossa. Tässä ollaan nyt venepiliikillä. Venepiliikillä ja paljonko sillä oli vettä alla? 12 metriä vettä alla ja tuossa kaiulla katsotta, niin tuossa näkyy, jos näkyy kamera, niin siellä näkyy parve. Tältä puolta näkyy paremmin. Tuolta. Aika hyvää. Tuolta katsotaan, niin siellä näkyy Remorinilla, niin siinä on parvi ja Don Visionilla tuosta erottuu aika hyvin. Minä vetelen tässä Mikado sairaalla ja Jarilla on tuo 500 TT ja ihan pilikittään tässä ja vähän väristellään tuosta. Ja joo, nyt on 5 sentin saira mulla ja Jarilla on sillä sukelta ja mikä se on tasapaino? Eikö tämä on tämmönen, tämä on sukelta ja tämmönen iso morri. Iso morri. Niin mulla on tässä tämmönen on Ropsot Riki ja ihan virvelissä ja tuosta minä vaan puotan sen tuosia. Puotan sen tuonne ja pohjia ensin ja siitä vaan ihan. Heiluttelen sitä tuolla. Nyt on kiinni. Kyllä se näyttää olevan tässäkin tuo tielekippäni tuo. Oho. Musta väri, joka ahventa kiinnostaa. Vietä no sahti tuos appor. Nyt otti tuohon toiseen väriin. Tässä pystyy ihan hyvin niin vertaamaan, että mihinkä ottaa. Tässä on tosiaan parvi tuossa meidän alla, että välillä kun tuossa heittää ropsottia, niin sitä, ne parvet seuraa tuolta kaapenpokki tähän venneen alle ja tästä on hyvä sitten pilikkiä. Mieltä. No saahti tuossa kiinni. Nyt oli tuossa mustassa. Vuoron perran nakuutta. Välillä musta ja välillä. Ei kun voi. Siellä on Jarilla tuossa kiinni. Jari tosiaan vettää tuolla sukeltajalla. Mulla kävi, tuas kävi. Kato, on nätti. Varttikilo on. Tuas bensa.
tieltä. Rupa ahvenet heräile. Pikkuhiljaa ne alkaa tässä heräilemään päivä. Joo, komiata ahventa. Nytkö on hyvä? No niin. Kato, katsokke myös tuolen järvillä. Siellä on ihan hyvän kokoinen pannuahve. Väriin vaan honne. Joo. Nyt laitan tuon niinku tuon luonnon sama väri mikä sulla oli siinä teitessä eilen. Joo. Se on muikkuväri. Näyttää olevan hyvä väri. Nyt on komi. Hyvä. Jees. Nyt on komi. Hyvää päivää, ahve onkuri. Ollaan potukassa tässä Syysjärvellä. Ahven tasuria syö, mutta kyllä se syöpi tässä syksyn mittaan vielä. Kehimisonki on minusta maailman paras keksintö. Tämä on tulla jossakin Etelä-Suomessa aikoinaan kehitetty. Minä olen sitä viritellyt tämmöiseen muotoon. Tämä on 40 senttinen. Ja toimii kesällä ja talvella. Elikkä syvästä veistä kun ongitaan, niin tällä on nopea laskee. Pystyy noin laskemaan. Ja kaiusta kun näkee, millä korkeudella kalaa, niin siihen pystyy pysäyttämään. Ja on kyllä tunnettu. Kärpit on myöskin niin kato, mitä hän nykää. Sieltähän tuli, kato. Sielläkö ottaa? Täällähän ottaa kalaa. Katsotaas näin. Mä nostan se kalaa ihan tälleen. Tämä pitää siimaa. Tällä ei tehdä mitään muuta kuin pidetään siimaa ja tää vapaa pyörittää. Siima menee kahdeksikolle ja pysyy silloin tuossa. Pystyy laskemaan. Nyt minä olen suunnilleen sillä syvyydellä, mistä se äsken. Joo. Uutta tässä on, että tähän on tehty tämmönen viehelleen. Ei vieläkään ihan täydellinen. Kyllä, kaikki vavat vietit. Kyllä. Niin sanotusti siimat kireitä. Kireitä siimoja toivotetaan kalamiehille. Tietysti puhutaan, että saatais paljon kalaa, mutta minä tykkään siitä, että tämä siima on kireellä siihen vieheeseen nähden. Niin silloin on se tuntuma siihen vieheeseen. Tämä kun on jäykkä, niin tällä saa hyvän tuntun. Semmonen on tämä kehimisonki.
Kehimis onkin. No niin, ja siellä sulla on nyt pilkkivapa. Sitten on kolmas uutuus tämmönen, mitä on suunnitellut, niin on tämmönen kelaonki. Ja nimenomaan jikauksen suunniteltu kelaonki. Eli tässä on tämä on noin 60 senttiä. Ja tässä on tämmönen Patriotin tai Fishermanin tämmönen jalallinen kela. Myöskin ne Wicklerin kelat, missä ei ole jalakaan, niin käy hyvin. Mm. Mutta tässä on niin kuin haettu sitä tasapainoa ja tätä väsytysominaisuuksiakin. Ja on takakahva tuolla silleen, että pystyy nojaamaan vähän siihen. Tämmönen on niin kuin uusi ensi talveksi. Onkohan näitä myyty Onekerin? Joo. Onekerin verkosta. Noita minä ensi viikolla lisää verkkoon noita verkkomyyntiä. Voi olla, että niistä jonkunlaista settiäkin tulloo sitten, että missä on jike ja sun muita mukana. Joo. Valmis setti. Tää on lasikuitukärkinen onki ja tää on lujaa. Tää on vähän niin kuin tuo kehivapaa ja tuo jikivapaakin. Nää on sellaisia koneita, että nää on kalastukseen tarkoitettu. Nää ei oo mutta hienosteluvehkeitä, mutta toimivia vehkeitä ja näissä on tarttuu. Sieltä juntas. Sieltä juntas. Nostin vähän ylöspäin. Elikkä siellä on nyt 500 teette. Taitaa olla 7,5 senttin. Joo, se. Tämä on jo kulunut. Joo, sieltä näköjään. Näköjään heti perästä. Otti tuohon. Tämä on vähän pieni. No niin. Tulihan sieltä tuossa. Tässä on välilläinen parvi lähtö lipettiin ja välillä tullaan taas tuohon alle. Nyt se saa sillä olis. Nyt se on taas tuossa alla, että välillä oli parvi kadoksissa. Sieltä. Sieltähän tuli möllykkä. Nyt se tarttuu. Muutaman kerran näpläsiä. Kyllä se on vaan. Jari, tuo musta väri on ollut koko ajan, että. Kyllä. Sitä pitää Siinä on No on näköjään toisen saaren on käynyt, kato. Se varmaan on se ensimmäinen iso tarkka, se on vienyt koko vie. Niinpä. Ja tuo musta on kyllä tosi hyvä ollut. Nythän sieltä junttas tuossa. Nyt on ihan hyvä. Joo, tässä alkaa päivä olla polukassa ja siellähän tää vähän ruokakalloa alkaa olla. Siellä on muutamia ruokakaloja ilmailla. Ihan on. Hyvän kokoista ahventa. Ahventa jättää. Vaikka ei tänään kyllä paras syönti ollut. No ei kyllä ollut. Ei ollut paras syönti, mutta Jotta sentään saatte. Kyllä jotta suotte. Ei tätä nyt ihan tyhjin käsi.
vähän kaikkea. Mikado sairaali ja fish hunteria, tasapainoja ja morria ja yksi kuhaakki on siellä. Ja että kyllä niistä niinku ruoka kylmälaakku on nyt laitettu ja perestetty ja kylmälaakku ja sitten on ennen siipos ja sitten pannaan syömäkelle tai ensin pannulle tai minkä laittaa savupenttä, niin sen jälkeen. Mutta ei mitään, täällä lopetella ja ihan hyvää päivää on silti, vaikka nyt ei kala ollutkaan parhaalla syynellä. Mukava on koetella. Vai mitä, Jari? Kyllä. Kiitoksia päivästä. Kiitoksia. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. OneYear.fi Spin Tube Mikado.